Hyvää huomenta, herra Brown. Hyvää huomenta, neiti Liukkonen. Oletteko valmis lähtemään? Hyvä on. Auto odottaa ovella. Lähdemme Vallinkoskelle. Onko siinä ajettava autolla? Matkaa on noin 7 kilometriä. Jos teillä olisi useampi päivä aikaa Imatralle, voisimme tietenkin kävellä, mutta näin ollen. Olette oikeassa. Hae vain kamerani ja tulen heti. Valokuvaatteko ahkerasti? Jokainen matkailija on valokuvauksen harrastelija. Nyt olemme Vuoksenniskan puiston portilla. Loppumatka on käveltävä. Kosken kohina kuuluukin jo. Onko Vallinkoski suurikin? Nykyään, kun osa Imatran vedestä kulkee voimalaitoksen turbiineihin, on Vallinkoski vesirikkaampi kuin Imatra. Imatran putouskorkeus on tosin suurempi, mutta monet pitävät Vallinkoskea kauniimpana. Tässäpä koski jo onkin. Sen piirteet ovat todellakin viehättävät. Kaareva, haarautuva uoma ja rehevänä ympäröivä metsä. Vallinkoski on jollakin tavoin leppeämpi kuin Imatran. Imatra on ankaran jylhä ja sellaisena mahtavampi. Kenties olette oikeassa. Toiselta puolen on Vallinkosken ympäristö koskemattomampi kuin Imatran. Täällä vallitsee luonnon rauha, kuten vuosisatoja sitten.